Onko yrittäjyyden aloittaminen nuorena uhka vai mahdollisuus? Otsikoissa pyörii juuri nyt paljon erilaisia liiketoimintaa vaikeuttavia haasteita, kuten vaikka inflaatio ja työvoimapula. Ne kaikki vaikuttaa yrittäjyyden vetovoimaan. Joten kuka nuori siis näinä aikoina haluaisi lähteä yrittäjäksi? Tämä on Nuorten vuoro talk show. Mä olen Iida Hulkko, ammattiurheilija sekä yrittäjä, ja mä keskustelen tänään seuraavaksi 2 nuoren kotipizzayrittäjän kanssa. Omia näkemyksiään yrittäjyydestä jakavat Burhan Frutan, joka on kotipizzayrittäjä Vantaan Koivukylän sekä Helsingin Laajasalon ravintoloissa, ja Jimi Riihola, joka taas pyörittää perheensä kanssa useampaa kotipizzaravintolaa Kuopiossa, Joensuussa ja Iisalmessa. Tervetuloa talkshowhun Burha ja Jimi. Hei, Jimi, voisit vähän kertoa, että miten sä oot aloittanut oman yrittäjäuras? Pitkä tarina. Se on lähtenyt silleen vähän niin kuin ehkä metsäpaloa kyteemällä, että se on pikkuhiljaa koko ajan kehittynyt minussakin se, että minä ehkä haluankin tulla niin kuin yrittäjäksi. Että tämä on tämmöinen perheyritys, missä me ollaan ja me ollaan lähdetty semmoisesta vähän pienemmästä ja menty vähän isompaan nyt, niin nyt on lähiaikoina tullut itse siihen enemmän mukaan ja nyt yrittäjänä on sitten mukana tässä. Että pitkä taival on ollut, että ei ole lähtenyt silleen varsinaisesti kipinänä, mutta se on tullut silleen niin kuin ajan saatossa koko ajan kehittynyt enemmän. Ihan mahtavaa. Mites Burhan, milloin sä oot aloittanut yrittäjyyttä? Kuukauden päästä just tulee 3 vuotta täyteen. Ja mä oon tosiaan ketjun nuoren yrittäjä. Aika nuoresta lähtien tiesin, että musta tulee yrittäjä tai mä halusin olla yrittäjä ja siellä ravintolassa töissä. Ja sit kun täysikä tuli, niin sit piti aloittaa tehdä toimenpiteet, että musta tulisi yrittäjä. Sä omistat 2 kotipizzaravintolaa tosiaan tällä PK-seudulla, niin minkälaista on 2 yrityksen hallinta itse? No totta kai alussa on omia haasteita, aikatauluhaasteet, mutta kyllä siihen tottuu aika nopeasti. No mä oon itse puolivahingossa päättynyt yrittäjyyteen ja yrittäjäuraan ja tässä edelleenkin opin joka päivä jotain uutta ja saa nähdä mitä se tulevaisuus tuo tullessaan, mutta tosi hienoa kuulla, että teilläkin on ehkä pikkasen erilaiset näkökulmat, mutta samanlainen lähestymistapa tietysti tuohon päivittäiseen duuniin. Mites Jimi, onko sä saanut tukea erityisesti perheeltä tai muulta, tosiaan puhut perheyrityksestä, niin miten sä valmistaudut tähän yrittäjyyteen muuta? No tosi paljon tulee tukea perheeltä, että se on se ehkä ykkönen, että ihan kotona puoliso ja sitten pieni lapsi syntyi tuossa 2021 vuoden loppupuolella, niin sieltä tulee paljon tukea, tietysti vaatii paljon, mutta antaa sitten myös erittäin paljon sitten omalle henkiselle jaksamiselle. Ja sitten ihan vanhemmat, he on toiminut yrittäjinä molemmat yli 30 vuotta, niin heiltä tulee paljon asiantuntevaa kokemusta sitten, elämänkokemusta siihen yrittämiseen liittyen, niin sieltä tulee paljon. Ja sitten kavereilta tulee paljon tukea, että he ei välttämättä niin kuin tiedä siitä tästä varsinaisesta minun tilanteesta hirveästi mitään, mutta sitten ne osaa oman semmoisen näkökantansa antaa sieltä ulkopuolelta, kun itse ei aina näe sitä metsää niiltä puilta sitten, niin saa vähän tarkempaa semmoista näkökulmaa muualtakin. Eli koko ajan tulee kommentteja joka suunnasta, porukat neuvoo ja kaverit neuvoo, käykö tälleen vai pystyykö ihan rauhassa rakentaa omaa hommaa? Saa ihan rauhassa rakentaa, mutta tulee kyllä kommentteja, jos kysyy niitä. Että kaikki on hyvin samanhenkisiä ihmisiä, niin heidän kanssa pystyy juttelemaan melkein mistä vaan asiasta, että aina tulee joku kommentti. En tiedä, että kaikki ei välttämättä ole ihan semmoisia niin kuin, mitä haettiin, mutta ne on hyviä kanssa sitten. Kyllä, ihan hyvä, jos saa välillä vähän sitä risuakin ruusujen ohella tuohon hommaan. Kyllä. Mites Burhan, onko sä vähän niin kuin kantapään kautta oppinut asioita vai ootko saanut tukea sitten niin kuin muilta yrittäjiltä tai perheeltä niin kuin Jimi tässä? No totta kai perheeltä ja kavereilta on saanut paljon tukea ja erityisesti isältä sanotaankin näin, että se on ollut ihan tuosta alusta lähteen jokaisessa askeleessa mukana ja jeesannut, että se on uskaltaisin jopa väittää, että ehkä se on avain mun menestykseen. Mutta tukeahan saa ihan, valtiokin on tarjoa erilaisia yritysneuvontoja on täällä pääkaupunkiseudulla, missä voi niin mennä ja ne jeesaa sut erilaisia niin suunnitelmien kanssa. Sitten paras tuki sanotaan, että se on internetti. Sieltä löytyy kaikki tieto, mitä mä tarvin, niin jos olet hyvä itse tieto, niin ei ole mitään ongelmaa. No just näin. No mites, onko sitten isä, kun sanoit, että on iso tuki ollut, niin käykö joka päivä moikkaamassa duunissa ja on vakkari asiakkaana vai? Meillä on hauska suhde, että me ollaan ihan liikekumppaneita. Töissä ollaan liikekumppaneita
Ja töiden ulkopuolella sitten ollaan taas isä ja poika. No hyvä, että olette saanut hyvän erottelun tehtyä, ettei tule sitten sotia myös siellä kotonakin sitten liiketoiminnasta. Onko teidän nuoruudesta ollut teidän mielestä haittaa vai onko se ollut enemmänkin ehkä etu tähän yrittäjyyteen lähdettäessä? Siitä on ollut enemmän hyötyä, koska ainakin kaikki mitä itse on tullut vastaan henkilöt, niin ne on ollut enemmänkin yllättyneitä, että näinkin voi tehdä. Varsinkin tässä meidän perheyrityksessä, niin kaikki ei välttämättä tiedä, että minäkin olen mukana siinä ihan yrittämispuolessa siinä, että Kari on aika vahvana vetohahmona siinä, mutta me ollaan siinä taustalla tekemässä tosi paljon kaikkia asioita. Niin minä uskon, että siitä on ollut enemmän hyötyä ja varsinkin niin kuin ihan siinä perinteisessä työssä, siinä pizzan tekemisessä, niin siinä on ollut minun mielestä hyötyä siitä, koska siellä on saman ikäisiä ihmisiä töissä, että minä saatan olla jopa ehkä vanhin heistä kaikista sitten siellä, että ei ole nuoruutta ollenkaan siinä läsnä. No hyvä. Kuule, mitäs Burhan? Väittäisin, että siitä on hyötyä, koska kun sä oot nuori, niin sulla on rohkeutta ottaa erilaisia riskejä. Niitä kyllä ehdottomasti mä sanoisin, että nuorena kannattaisi lähteä. Itse mä oon ehkä huomannut sen, että nuoria yrittäjiä kohtaan saattaa olla ehkä ennakkoluuloja tai ainakin sellaisia ajatuksia monelta tai kommentointia, että no hei, että mitä sä nyt lähdet tekemään, että onko sä ihan varma, että sä tiedät, että miten iso homma yrittäjyys on tai että mitä se vaatii. Niin ootteko te kohdannut sellaista kyseenalaistamista tai epäilyä kaverilta tai perheeltä? Silloin 18-vuotiaana, kun musta tuli yrittäjä, kyllähän huomasi, että aika moni niinku aliarvioi. Joo. Mutta sanotaankin näin, että se on ollut ehkä yksi, niillä oli tärkeä rooli mun elämässä, kun ne vähän niinku motivoikin samalla. Ehdottomasti. Ja sitten pystyi just todistamaan niinku omaa ammattitaitoa ja osaamista tuloksen kautta. Ja sitten yhtäkkiä, ne on ollut hyviä motivaatioita. Sanotaanko ne ihmiset, ketkä aliarvioisivat vaan. Toi on hieno, ainakin tälle omasta urheilusta huomaan sen, että silloin kun ehkä vähiten ihmiset odottaa, niin on niin kuin hienoa sitten tehdä niitä onnistumisia ja saa siitä voimaa, niin hauska kuulla. Mitäs Jimi? No vähän samantyyppisiä fiiliksiä. Minulle ei ole kyllä itselleni tullut mitään semmoista varsinaista aliarviointia niin kuin vastaan, koska no en osaa sanoa syytä sille, mutta kaikki on lähestynyt sillä, että no niin, sinä hoidat nyt tätä, se on selvä, ruvetaan sitten hoitamaan. Ehkä ensiksi on mietitty sitä, että no onko nyt oikea henkilö hoitamaan tätä jotakin asiaa, mutta sitten kun ollaan edetty, niin huomataan, että kyllä se ihan hyvin menee sitten. Ja kun teillä on tosiaan perheyrityksestä vähän niin kuin asiat tiedossa, niin onko teillä tullut sitten perheen sisäisiä kiistoja näistä, että kuka on oikea mies tai nainen hommaa vai onko tullut niin kuin sellaista, että hei, mä haluan tämän homman ja tämän takia mä oon tässä hyvä? No se on välillä semmoinen, niin kuin joskus kuvataan näissä elokuvissa tai joissakin, niin semmoista italialaista perhettä, joka huutaa joka suuntaan. Se on vähän sen tyyppinen sitten, mutta kuitenkin ihan rakkaudella tehdään tätä hommaa. No niin, pystytte sitten sopimaan kaikki riidatkin. Ja monesti sanotaan, jos ollaan samaan aikaan töissä niin kuin muiden työntekijöiden kanssa, niin monesti sanotaan, että tämä on sitten ihan vaan meidän keskustelua, että tämä ei tarkoita varsinaisesti mitään vihaamista, vaan tämä on vaan tällaista. Me keskustelemme tällä tavalla. Saattaa olla vähän kovempi temposta keskustelua, kyllä. Mutta sehän on vaan normaalia. Burhan, miten sä edistät sun jaksamista siinä kiireisen arjen keskellä? Nyt mä pyöritän 2 ravintolaa samalla, mä oon opiskelija, tuotantotalouden insinööriopiskelija, niin kyllä se aikataulu on aika tiukkaa. Et kaikki menee just silleen, joka päivä on tarkasti suunniteltua, mutta perusasialla nukun hyvin, syön hyvin, urheilen, on itsellesi erilaisia stressihallintakeinoja. Niin voin vaan kuvitella, että kuinka paljon vielä opinnot tuo tuohon sellaista ekstra lisämaustetta. Niin ootko huomannut, että niistä opinnoista on ollut niin kuin varsinkin hyötyä nyt tuossa yrityspyörityksessä? On. Totta kai just, kun mä tiesin, että mä haluan olla yrittäjä, niin tämä on ollut just se syy, minkä takia jos mä valitsin tuotantotalous puolta, niin se totta kai se tukee jo niin mun yrittäjyyttä. Niin joka päivä oppii jotain uutta. Niin. Kyllä, ehdottomasti. No mites Jimi, onneksi olkoon vielä teidän perheen lisäyksestä, niin tuoko se oma lapsi sitten siellä kotona sellaista ihanaa virkistäytymistä vai tuleeko enemmänkin valvottuja öitä sitten välillä? No se tuo niitä kaikkia. Että siinä on semmoinen hyvä suhde kaikkia, välillä vähän liikaa toista, mutta sitten enimmäkseen mikä siinä niin on semmoista stressaavaa, niin on se, että jos ei saa yöllä nukuttua, niin se on vähän haastavaa sitten jaksaa seuraavaa päivää, mutta kyllä. Kaikesta ollaan tähän mennessä selvitty ja minä uskon, että selvitään vielä eteenkin päin. No varmasti, en epäile sitä hetkeäkään. Onko teillä ollut ongelmia esimerkiksi auktoriteetin kanssa? Onko joku teidän työntekijöistä ikinä vaikka kyseenalaistanut teitä? Että vaikka puhutaankin, että teillä on ehkä nuoria työntekijöitäkin, mutta onko tullut tällaisia haasteita vastaan?
No niin kuin sanoin tuossa, niin ei ole oikeastaan tullut mitään semmoista kyseenalaistamista hirveästi vastaan, että kyllä kun keskustellaan vähän niin kuin työkaveritkin keskenään, niin se menee vähän sillä tyylillä, että meillä ei töissä ole semmoista jotain auktoriteettihenkilöä, joka sanelee, vaan me tehdään yhdessä. Kyllä. Yhdessä tekemällä se menee paljon mukavammin kaikki asiat, niin sillä tavalla mentäessä niin ei siinä tule tällaista ristiriitaa sitten ollenkaan. Sanotaanko näin, että mulla ehkä alussa oli pieniä haasteita. No, isoja haasteita, mitä mä itse niin aika nuorena törmäsin, oli just se, että kun mulla oli henkilökuntaa, oli niin vähän iäkkäämpää ja kokenumpaa ja sitten yksi nuori henkilö tulee, niin totta kai siinä oli vähän omat haasteet. Mutta sitten kun just ties mitä tekee ja tehdään asioita niin uudella tavalla ja näin, niin kyllä se pikkuhiljaa helpottui. Kyllä. No varmasti ehkä tietynlaista kukkoilua tai oman paikan hakemista saattaa löytyä tuollaisessa tilanteessa, missä on isot kontrastit varsinkin sen iän ja nimenomaan kokemuksen kautta. Ehkä itsellä se oma on semmoinen, että kun toimii yksin yrittäjänä eikä tarvitse tehdä muiden kanssa sinällään töitä, niin on ehkä helpompaa, että sitten voi suuttua itselleen ja käydä omaa mielen sisäistä keskustelua. Oliko Imi jotain, mitä haluaisit lisätä? Joo, ei tuossa rupesin vaan siihen sanomaan, että mitä Burhankin sanoi tuossa, niin se minun mielestä ei ehkä mene siihen iän piikkiin, että se menee ehkä semmoisen kokemattomuuden piiriin, sitten, että ihmiset ei välttämättä usko sitten sitä, että sinä saatat jopa tietää tästä asiasta jotain. Ja tietysti kaikki etenee sen mukaan, että miten sinä opit ja kehityt. Puhuitte siitä, että teillä on niin hyvin tiivis työyhteisö ja käydään keskustelemalla asioita läpi, eikä ole sinällään sellaista autoritääristä johtamista niinkään. Niin miten te olette pyrkinyt panostamaan tähän työyhteisön luomiseen ja varsinkin näiden nuorempien työntekijöiden kautta? Pitää olla niin siellä työilmapiiri niin kunnioitus toista vastaan ja työnantajana, kun mä oon ollut työntekijä, niin mä tiedän, että aina siis silloin kun mä olin työntekijä, mä tiedän tasan tarkkaan millaisen työnantajan mä ois halunnut. Kyllä. Että mulla olisi. Tuohon minä voin jatkaa, että kaikki kuulostaa ihan just samalta mitä meilläkin on ja me silleen niin kuin ihan aidosti välitetään ihmisestä. Että jos on joku asia, mikä on niin kuin mielen päällä, niin me autetaan kyllä. Ihan ei tarvitse liittyä edes työelämään, että autetaan paljon ihmisiä niin kuin omassa henkilökohtaisessakin elämässä. Että jos vaan on jotakin, missä uskaltaa ottaa yhteyttä minuun, niin minä autan kyllä sitten sen mukaan, kuin mitä pystyn vaan. Eli vähän niin kuin jopa työperheestä voisi sinällään puhua, että pystytään jakamaan myös niitä vapaa-ajan ongelmia. Ja itse tietyllä tapaa, vaikka yksilöurheilija onkin, niin joukkueessa tulee harjoiteltua ja reenattua ja siitä on niin kuin muodostunut se oma perhe. Ja niin kuin sanoit, niin myös semmoinen italialaistyyppinen lähestymistapa siihen, että välillä huudetaan ja välillä ollaan sitten niin kuin ihan sovussa, mutta mun mielestä se on hienoa, että pystytään myös sen työn ohella niin sanotusti ratkaisemaan ja auttamaan niitä kaveriongelmia. Tietyllä tapaa, kun kyse on tällaista tabujen rikkomisesta, kun on nuoria, erittäin nuoria yrittäjiä tosi nuorena aloittanut, niin suositteletteko te yrittäjyyttä nuorille? Siis kyllä minä suosittelen. En minä ketään halua pakottaa siihen, mutta jos kuulostaa semmoiselta omalta, että haluaa tehdä sellaisia asioita, että saa itse vaikuttaa paljon siihen omaan tekemiseensä ja on joku erityinen mielenkiinnon kohde johonkin asiaan, niin suosittelen ehdottomasti. Että ei välttämättä tarvitse jäädä niin kuin miettimään sitä sen pitempään, että siitä saa kyllä aika nopeasti kiinni myös siitä tekemisestä itsessään. Totta kai mäkin suosittelen, että jos olet luova henkilö ja sulla on jotain intohimoa, niin ehdottomasti pääset toteuttamaan unelmia aika nopea aikataululla sitten. No mitäs nämä kaikki riskit, mitä ehkä nuorilla saattaa tulla mieleen, epäonnistumisen pelko, niin miten sä puhuisit sellaiselle henkilölle, joka miettii tätä? No mutta jos mietitään, että sulla on intohimo ja sä haluat olla yrittäjä, niin kumpi on vaihtoehto parempi, että kun on vähän ikä tullut, niin haluat ottaa silloin riskiä, vai mieluummin nuorena, että jos sä epäonnistut, niin sit sä opit ja teet uudestaan. Minkälaisia neuvoja te antaisitte nuorelle, joka haluaa ehkä lähteä sitten yrittämään? No varsinaisesti semmoisia myyntipuheita minä en nyt tässä rupea pitämään, että se on enemmänkin sitten sellainen itsestään kiinni, että haluaako siihen oikeasti lähteä. Se on ehkä vähän rankasti sanottu, mutta se pitää vaan lähteä sitten tekemään sitä, jos se vaan kiinnostaa. Ja kun teet asiat niin hyvin kuin sinä vain osaat, niin saat juuri sellaisen lopputuloksen kuin ansaitset. Se kuulostaa aluksi vähän raalta, mutta se menee just sillä tavalla. Mitäs Burhan? Seuraa intohimosi, laadi kunnon suunnitelmat, hanki tietoja ja opi jatkuvasti, älä pelkää epäonnistua ja aloita pienin askelin. Ihan loistava vastaus. Niin kuin tässä näin, niin uhka vai mahdollisuus, se on tietysti mahdollisuus ja pelkästään kokeilemalla oppii ja epäonnistumisten kautta pystyy sitten rakentamaan tulevaisuutta paremmin. Kiitos tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos.
Tässä saatiin ihan loistavaa keskustelua yrittäjyydestä ja nimenomaan nuorten yrittäjyydestä. Nyt ollaan kuultu vinkkejä, ollaan nähty esimerkkejä meidän menestystarinoista. Eli hei nuori, jos sä mietit sitä, että uskallanko mä lähteä, riittääkö mulla rohkeus, riittääkö mulla taidot, niin lähde ja kokeile, koska vaan virheitä tekemällä oppii ja mitä siinä voi menettää.